Ei luudu, ei luudu, ei luudu. Oudot reisiluumurtumat hämmentävät ortopedejä eri puolilla Suomea. Tampereen yliopistollisessa sairaalassa bisfosfonaattien käyttäjille ilmaantuneita reisiluun yläosan murtumia on löydetty tänä vuonna kymmenkunta. Tulee tuonne horisontaalinen murtumalinja ja sitten puhutaan tämmöisestä medial peakistä. Ihan tämmöinen tyypillinen. Eli tällä hetkellä, kun meille tulee tämän näköinen murtuma ja katsotaan potilaan historiaa, niin kaikilta löytyy pitkäaikainen bisfosfonaattikäyttö. Ihan kaikilta. Röntgenkuvassa näkyy 68-vuotiaan naisen murtunut reisiluu. Reisiluun yläosa räsähti rikki kesken kävelyn. Potilas oli käyttänyt useita vuosia bisfosfonaatteja luukadon ehkäisemiseksi rannemurtuman jälkihoitona. Ongelma on molemminpuolinen. Eli hän on saanut 3 kuukauden päästä tuon toisen puolen murtumasta vasemmalle puolen ihan samanlaisen murtuman. Häntä on leikattu yhteensä 6 kertaa. Ainakin 4 vuotta mennyt tässä, eikä nyt tosiaan edes tiedetä vielä, onko tässä onnellinen loppu vai ei. Me ei saada sitä millään paranee ja se on tietysti ihan potilaalle henkilökohtainen katastrofi, että hän ei tämmöisestä murtumasta parane. Lääkkeen aiheuttamiksi epäiltyjä murtumia on havaittu poikkeuksellisen nuorilla. On jopa ihan työikäisiä, hiukan päälle 50-vuotiaitakin, että nämä on niin kuin lonkkamurtuma populasta, nämä on niin kuin nuoria. Bisfosfonaatti vahvistaa luun kuorikerrosta ja tekee siitä samalla helposti rikkoutuvaa posliinia. Se muuttaa sitä luun normaalia tämmöistä elinkulkua ja siitä tulee kovaa, mutta kovuus ei ole niin kuin kaikki kaikessa luulle, että se tarvitsee myöskin joustoa ja tämmöistä kierto-ominaisuutta ja silloin kovuuden saaminen ei pelasta kaikkia, silloin saadaan toiseen suuntaan vahinkoa ja että siitä lähtee jousto-ominaisuudet pois. Samaan aikaan kun ortopedit kirjaavat ylös bisfosfonaattien aiheuttamiksi epäiltyjä reisiluumurtumia, taistelevat suu- ja leukakirurgit saman vaikuttavan aineen leukaluussa tekemien tuhojen kanssa. Näitä tulee koko ajan lisää. Ja minun mielestä olisi hyvä selvittää että vähän tätä esiintyvyyttä ja ilmaantuvuutta, että tietää mistä ja kuinka laajasta ongelmasta on kyse. Leukaluuhun ilmaantuva kuolio on kivulias haittavaikutus. Kuollut luu paljastuu limakalvojen alta, haavaumat eivät umpeudu ja hampaat saattavat pudota. Tämä bisfosfonaatti lääkeaine estää sitten luuta hajottavien solujen toimintaa ja kiihdyttää niitä tämmöistä ohjattua solukuolemaa ja luu ikään kuin tukkeutuu. Yhdysvalloissa bisfosfonaattien seurauksena leukaluutaan menettäneet potilaat ovat jo nostaneet ryhmäkanteita lääkeyrityksiä vastaan. Suomessa vahinkoja on korvattu vain muutamia. Kyse on vielä hieman tästä tiedon puutteesta. Hoitohenkilökunta ei välttämättä vielä osaa yhdistää sitä ongelmaa just tähän lääkkeeseen. Keski-Suomen keskussairaalassa Jyväskylässä bisfosfonaattien aiheuttamia leukaluukuolioita on parin viime vuoden aikana havaittu 20 potilaalla. Tässä hoidettavan 76-vuotiaan rouvan leukaluuhun ilmaantui kuolio vajaat 10 vuotta kestäneen osteoporoosihoidon seurauksena. Potilas on menettänyt 3 hammasta vasemmasta leukaneljänneksestä tämän osteonekroosin vuoksi. Koko nekroottinen kudos poistettiin. Nyt suuhun sovitetaan proteesia, joka korvaa menetetyt hampaat sekä sulkee kuolleen leukaluun poistossa syntyneen avoimen yhteyden suuontelosta poskionteloon ja sieltä edelleen nenäonteloon. Jos nyt juo jotain ilman proteesia, niin silloin juoma tulee nenän kautta ulos, eikö totta? Kyllä, se on totta. Joo. Lääkkeen aiheuttama kuolio paljastui, kun hammas yllättäen tipahti. Eikä se tuon paremmaksi tule. Selvisi, että bisfosfonaatteja sisältänyt osteoporoosilääke oli määrätty terveyskeskuksessa rutiinitoimenpiteenä jo ennestään mittavan lääkelistan jatkoksi. Tätä reseptiähän oli uusinut useampi lääkäri, että se on tämmöinen hoitosuositus. Kansantauti osteoporoosin huumaamassa Suomessa bisfosfonaattihoidot ovat yleistyneet räjähdysmäisesti 10 viime vuoden aikana. Vakaviin haittavaikutuksiin heränneiden lääkäreiden mukaan osteoporoosin hoitoa ohjaavat käypähoitosuositukset kannustavat leväperäiseen lääkitykseen. Kovin se vaikuttaa liberaalilta niiden lääkkeiden käyttö, että jos 85-vuotiaalle mummulle tämmöinen lääke aloitetaan, niin ei hänen elinikänään siitä ehditä sellaista hyötyä saamaan, että se ehkä kannattaisi aloittaakaan. Hoitosuosituksia laatineen työryhmän puheenjohtaja myöntää liiallisen lääkityksen. Syy ei hänen mukaansa ole kuitenkaan suositusten, vaan niitä huonosti tuntevien lääkäreiden. Se on ammattitaidon puutetta. Joku lääkäri osaa
jonkun asian, joku toinen ei osaa sitä. Tämä koskee kaikkea lääketiedettä. On kai teilläkin joku vastuu? Mun vastuuni on se, että mä pidän ajan tasalla nämä ohjeet, mitä tähän maahan jaetaan. En minä voi mennä jokaisen lääkärin luokse neuvomaan, että lue tämä ja antamaan jotain yksityisopetusta. Professori Matti Välimäki on ollut mukana useissa lääketehtaiden rahoittamissa bisfosfonaattien tehoa todistavissa tutkimushankkeissa. Hänen mukaansa vakavia haittavaikutuksia liioitellaan. Tämä ei ole nyt näin suoraviivasta tämä ajattelu, että jos on lääke päällä ja tulee murtuma, niin se lääke aiheuttaa sen. No mä en usko tällaiseen sattumaan, että sattuma on joka kerta, kun tämmöinen murtuma tulee. Näiden aminobisfosfonaattien ja leukojen paikallisen osteonekroosin välinen yhteys on kiistatta osoitettu. Lääketeollisuus todistaa itse rahoittamillaan tutkimuksilla lääkkeiden tehoa. Haitoista ollaan mieluusti hiljaa. Esimerkiksi tulehduskipulääke Vioxx vedettiin markkinoilta vasta kun yli 3000 potilasta menehtyi lääkkeen aiheuttamaan sydänpysähdykseen. Haitoista tiedettiin, mutta lääkettä pidettiin markkinoilla niin kauan kuin mahdollista. Lääkettä arvostelleita tutkijoita uhattiin uran menettämisellä. Nythän nämä tutkijat, jotka varoitteli siitä, niin kertovat, että heidät yritettiin vaientaa aika kovinkin konstein. Joo, sellaista varmaan tapahtuu, en epäile. Onko tämä yleinen toimintatapa? En osaa sanoa, en tunne sellaisia. Lääketurvallisuutta valvovan viranomaisen mukaan valvontajärjestelmä on sokea monille teollisuuden epäeettisille toimintatavoille. Lääketeollisuus ry:n Siimes puolustaa odotetusti yrityksiä. Vastuu on käyttäjillä. Lääkkeet on testattu laboratoriossa, ei aidossa arjessa. Ainut mitä sä voit tietää osapuilleen varmasti on se, että tietyissä kontrolloiduissa olosuhteissa tieteellisen metodin kautta pääteltynä ja mitattuna lääke vaikuttaa näin. Ja lääkkeiden riskit sen jälkeen, kun lääke on saanut myyntiluvan ja se on siellä maailmassa, ne nousee juuri siitä, että maailma on niin äärimmäisen sekava. Maailma on niin äärimmäisen monimutkainen ja siellä on lähes mahdotonta niin kuin kontrolloida kovinkaan montaa asiaa. Ja ne lääkeparat niin kuin menee sinne sekavaan maailmaan. Suomessa kovin harva lääkehaitta päätyy rekistereihin. Pohjois-Amerikassa vajaa 5% reisiluumurtumista on jo bisfosfonaattilääkityksen aiheuttamia. Onko mahdollista, että tämä lääkeaine tekisi tuhoja myös muualla luustossa? Niin kyllähän se muuallekin luuhun menee. Kyllä vähän mietityttää ja ehkä jopa pelottaakin se, että minkälainen aalto näitä potilaita meille vielä tulee hoidettavaksi. Että en tiedä, mikä hinta siitä sitten maksetaan tulevaisuudessa.